Mä en tajua mitä me tässä noilla hanskoilla tehdään, kun tämä menee aina painiksi. Sitä vittu voisi ottaa toista kiinni. Jettekö ilmanhaltalle minut räätiin. Ja punaisia väsejä ja pitkin naamaa. Oi oi! Tässä välissä tulee aina vittu tähtiperän Mikko väliin. Marko ei ikinä mitään pitemmän rikkoa. No ei se nykyään aina velloa se tulee nykyään väliin. Ei, viime viikolla kun mäkin oli Mikko. Ei niin muuten oli. Se on sairaana. Jaa. Ja ei varmana, satana vaikka kuinkin piiä kävis, niin kumpikaan ei luovuta. On paha, kun tuo Arja sanoo jalat. Kun ei kyllä Aivan vitun luija. No sinähän munkin oli äsken pakko lopettaa. Kato se, minkä mun piti... Mä tää Joni se ilmaan nostava, mikä on. taas se sai vittu Eikä oo vittu mainittu. Kohta 1,5. Itsekin tulla se vittu se hapeen pois ja sitten Se vettää kohta sua pattaa. Katoppa Joni. Kato, kohta tulee muuten Jonia vittu. Niin on se saa tulovitaista alas. On se saatana ihme väk. Kato, no niin, nyt on Jonin menu. Ei oo. Oi oi oi. Nyt lähtee muuten karvi. Kohta Ari irti, kun se saa happea vaan. Katoppa. No niin pojat, vajaa minuutti. Jonilla ei nyt enää riitä purisuutta niin. 2 minuuttia mennyt. Ei oo mennyt yli. On. Tasankaan. Otitko nää samaa? Aloitin heti, kun ne Jaa, löi mulla nyrkit. varmaan läppäsin tää kello jo aikaisemmin. Kyllä se vaan sieltä saa. No niin! Joo.